Tervetuloa tällä videolla kanssamme SFC-alue Kuninkaanlähteelle. Matka jatkuu Kuninkaanlähteelle ja miehistön jäseniksi ollaan saatu tällainen Luna 8V. Elvis Presley. Hyvä laulaja. Olimme perillä Kuninkaanlähteellä melko myöhään, mutta kerkesimme kuitenkin päästä ihailemaan tätä upeaa auringonlaskua tuolla metsän takana. Iltainen näkymä alueen terassilta uima-allasalueelle. Vielä ennätin kuvaamaan hiukan ja sain taltioitua tämän upean pienoisgolfiradan täällä Kuninkaanlähteen alueella. Lasten tarpeet on hienosti huomioitu tällä alueella ja aktiviteetteja heille kyllä on yllin kyllin. Päivän rasitukset sovelsi kuvaajankin pään ja maailma alkoi pyörimään silmissä. Uusi päivä ja uudet kujeet. Isännilläkin piti kiirettä perjantai-päivänä, kun ottivat uusia vieraita vastaan. Tässäkö viilettää kenties alueen lokahuolitsija? Tämä uima-allasalue ja uimalaitos on niin lasten kuin aikuistenkin mieleen ja kovassa käytössä. Luuna tyttönen halusi ehdottomasti tälle retkelle Kuninkaanlähteeseen ja mehän toteutimme hänen pyyntönsä. Nautinto on pappana katsoa tätä lapsen aitoa riemua ja iloa. Tällaisena aurinkoisena päivänä tämä liukumäki on sangen kovassa käytössä.
Nyt edessämme on alueen laavu ja siellä rillauspaikka. Tuossa edessä on nyt moderni huoltorakennus, josta löytyy keittiö, suihkut ja WC-tilat. Tutustukaamme nyt alueen löylytupaan, joka toimii itsepalveluperiaatteella, mutta oli tällä kertaa käyttökiellossa metsäpalovaaran takia. Kuninkaan lähde on pääosin tällaista kangasmetsämaastoa ja vaunupaikatkin sijaitsevat täällä mäntyjen seassa, mutta tiet useimmiten on perinneasfaltoituja. Alueen grillikota. Jotkut luontopolut vaikutti olleen jätetty ehkä tarkoituksellakin luonnontilaan. Toinen käynti ja tutustuminen alueen pienoisgolfirata. Hyvät katselijat, nyt näette pienoisgolfissa hole in onein. Nämä polkupyöräautot olivat kovassa käytössä pojilla ja myöskin tytöillä. Piipahdetaan vielä hetki Ylä-Ilmoissa ja vilkaistaan sieltä lasten leikki. Siellä on kartturi paistamassa lettuja kuvaajalle. Vielä kurkistus tähän alueen erittäin miellyttävään viihtyisään uima-allasalueeseen. Kiitos Kuninkaanlähteen emännille ja isännille, tapaamisiin.